millä fiiliksillä iltaan? Erittäin. Siis mua on aika monen stressa ja muutenkin, niin jotenkin pakko myöntää, että koko tää päivä on ollut semmoinen niinku, mut siis tosi ihana. Tää on aina, mä oon ollut pari kertaa nyt täällä, niin tää on jotenkin niin iso juttu, niin on erittäin odottavat fiilikset. Mikä on paras muisto aiemmilta vuosilta Emma Gaalasta? Mikähän? En mä oikein, mikä on, mä olin viime vuonna, mä olin ekaa kertaa niinku ihan tuolla tavallaan. Mä olin PMEen kaa. En mä tiedä, koko se ilta jotenkin, niin kun pääset kattoo ja näkee just. Tavallaan se on, itse kun on artisti, niin tajuu se, miten iso se on, että niin kun palkitaan. Ja se on vaan jotenkin ollut kiva seuraa ja kattoo ja vähän jänskätellä. Ja tää on eka vuosi, nyt kun mä itse eholla, niin on vähän eri. Sulla on mieletön puku. Kiitos. Onks tällä jolla joku tarina taustalla? No eipä nyt pitää sen diipimpään mun ihana stylisti Lotta hommasta mulle. Ja tää ehkä kuvastaa vähän just, mä tykkään olla. Mulla on aika semmonen street style, niin jengi varmaan oletti, että mä tuun tänne joku leija jakkupuku, mut mulla on myös se mun lady puoli ja mä tykkään räväyttää, niin se on ehkä se.